Mä oon Veeti EJ ja tervetuloa tähän uuden videon pariin, missä me maistellaan kaikkia herkkuja. Niin kuin mitä mä ostin Helsingistä 3 viikkoa sitten. Joo, aloitetaan ekasta. Täällä, ja mä teen pitkästä aikaa videota, mutta täällä on näitä Peeps, näitä cotton candy niinku makuisia. Eli ne on noita niinku ankkoja. Tosi ankkoja. Tipuja. Hetki, saat sinä avata sen, mä käyn laittaa valot tänne. Enemmän iloa. No niin, näyttää vaan paremmalta kun mä kenkiä. Mitä tuoksuu? Jogurtti. Hyi! Ai kun niin ne tulee tollasena kiinni. Jos ne on kiinni toisissaan. Ja ainahan tän tuntuisia. Mä oon aina miettinyt. Yleensähän nää on keltaisia, niillä on ne kovat silmät. Tollasia. Näillä ei ole kovia silmiä. Ei kyllä maistu hattara. Aika mautonta. Aika sehän perusvaahtokarkki. Et paljon sokeria päällä ja... Kumpi antaa eka arvossa? No. Okei. Vaikka 3/5. Miksi ne ei oo? Mä annan 2,5/5. Mä voin vaikka ottaa seuraava. Täällä meillä on hunaja sipsejä. Vähän siitä. Mikä? Se on jotain hunajaa Pariisista. En minä tiedä. Pariisin hunajaa. Saaks auki? Tää on tällainen paperipussi tavallaan. Melkein. Tästä avataan noin. Helppo. Chips. Tällaisia. Vastaan. Jos maistuu vähän hunajasta ja aika paljon juustoa ja voi. Mä en oikein tykkää. Okei, Tää on aika niinku hunajan manaa. Mä en oikein tykkää makeista sipseistä. Joo, en mäkään. Tää on erittäin makeeta ja Sipsiä. ja tää maistuu. Tässä on aika, tai tää ainakin maistuu. Maustetta tässä on aika paljon. On tässä voitakin. Nyt vielä syöt yhden sitten annetaan arvosana. Joo. Mä annan 2/5. Mä annan 3/5. Voisit syödä uudestaan. Mut ei silleen, että mä... Joo, sitten pitää panna. Aina se vedrokarkkeja. Ne on jotain pöllöjä. Ottaa jokaista makua. Eli 3. Siellä on punaista, violettia ja keltaista. Eli banaani. Varmaan joku banaani, mansikka ja rypäle. Mä uskoisin, että se on banaani. En mä tiedä mikä muu on keltaista. Jotain niin. Tuolla on niin. Noniin. Yes. Sitten. Noniin. Maistetaan eka... Keltainen. Okei, keltainen. Eli tollanen pöllö. Hyi. Hyi. Nämä maistuu niiltä karkkeilta. Mä en tykkää niistä yhtään. Mut niitä banaanikarkkeilta, missä on se kova kuori ja sellaista vaahtokarkkia sisällä. Se maistuu vähän tältä. Tai sitten ne suklaabanaanit. Ne on Karkit. parempia. No joo, ne on parempia. Maistaa punainen. Käypinkki. Tai no pinkki, tuollainen.
Tääkin maistuu tällaiselta oudolta. Aika perus. Tai niinku siis samalla aika perus mansikkakarkki tai joku sellainen. Aina annetaan niille jokaiselle erikseen arvosana. Keltainen. Ei vielä. No okei. Sitten on liila. On. Joo, tää on joku rypäle. Mun mielestä tää oli ehkä paras. No, eka vaikka silleen keltaiselle. Okei, keltaiselle eka arvosana. Mä sanon 1/5. Sanon 2/5. Okei, mä en tykännyt yhtään. Sitten punainen. Niin pinkki. Mä sanon 2,5/5. Ei kun mä sanon 2/5. En mä voi antaa niin isoa, ei ne ollut oikein hyviä. 1/5. Okei. Sitten liila tai, no mä sanon nyt vaan liila. Mä annan 3,5. 4/5. Okei. Sitten, Koko pussin arvosana. ai niin koko pussille arvosana. No 3/5. 3/5. Se on. Sitten meillä on kilpikonasipsejä. Älä käydys. Ei osata lukea mikä näissä on makuuna, mutta Älä käydys. Sillä kaikki. joo, kyllä. Tuplessipsejä. Tällaisia. Vähän linsisipsejä. Maistuu jotain mais. No niin, me yritettiin jatkaa, mulla loppui tallennustila mun puhelimesta, joten me jäätiin siihen, kun me maisteltiin näitä kilpikonnasipsejä. No teille se tulee silleen, että me yhdistetään nämä videot. Ne on täysin oudon koostumuksia. Siis kun mä nyt yritän näyttää, katso. Tai niinku, no ei sitä oikein. Ja sit nää maistuu jotain maissi niinku sipseltä. Tai siis vasten tai valkoinen maissinaksuppi on parempia mun mielestä. Tai no, ne on hyviä. Ne on hyviä. No. Tässä maistuu vähän sellainen kuin pilaantunut voi ja pilaantunut maissi. Mitä mä uskoisin, että ne maistuisi. Ja vähän juusto. Joku sellainen oikein, joku sinihomejuusto hyvä. Se on hyvä. No joo, se on hyvä, mutta no joo. Nyt korjataan. Hei, oota. Tolle pitää antaa arvosana. Ai niin, 1/5. 1/5. Mutta ne oli sellaisia, että niiden syömistä ei pystynyt melkein lopettaa. Vaikka ne on pahoja. Niin, Me korjataan nää makuaistit. Mozzarella. Niin, En tiedä mikä maku tää on. se on kantalupe. Eli niinku vesimeloni, toinen versio. Miten? No mä en osaa avaa. Mä oon avannut yhden asian tällä videolla, mä oon avannut ton sipsipussin. Ton on nyt tulossa. Ei niin tuntu. Mä luulen, että ne olisi ollut hyviä, kun niissä oli joku kilpikonnakuva. Ja kilpikonnat on parhaita. Niin. No niin. Joo, niitä on. Joo. Noin näyttää kaikki normimatsit tuolta. Joo, no se ei ollut laitettu. No, mä nyt näytän. Tällainen 6 paketti. Mut sit on kalliita. Ja, no. Ja ennen kuin aletaan syömään, mä sanon sulle, syö varovasti. Toi on maailman tappavin ruoka. Tai niinku, Mä oon syönyt näitä. joo, mutta se voi helposti tukehtua. Mä en halua, että sä tukehdut siihen mun sohvalle. Joo. Mutta mä haluan, että sä tukehdut mun sohvalle yhtäkkiä, kun sä et osaa pulleskella kunnolla sitä. Jäätelömotsit on parempia kuin normi. Se on vaan joku kuivapussi, älä sitä syö. No niin. Nää tulee tällaiset cupcake. Kato. Katsokaa. Näissä on ihan jäätävästi jauhoa päällä. Missä on 4? Mä...
Hetki me vähän ottaa. Nää on täynnä jauhoa. Nää on täynnä jauhoa. No joo, maistaa. No joo. Mä vaan yritän saada tota jauhoa vähän tuosta. Noin. Nyt mä otan tän kokonaisena. Sano tosta on totta. Nyt mulla on 5 litraa mun housuja tota jauhoa. Sama. Se maistuu vähän jotain lääkkeeltä. Se on sitä yhtä lääkettä, mitä se... Jotain lääkettä on tuon makusta. Haluatko sä viihdyttää hetken kameraa, kun mä käyn juomassa vettä? Käy. Okei. Tuli niin jäätävä tuollainen jauhoinen maku tuosta suuhun, että ei ollut hyvä. Mä annan 2/5. 3/5. Tai mä annan 2,5/5. Oli se ihan jees. Ei olisi ehkä pitänyt syödä kokonaisena. Sitten meidän Toiseen jogurtilta. No siellä taisi olla jotain jogurttia sisällä. Siellä motseissa. Se. Mutta tällaisia jotain tulisia sipsejä, ainakin mä uskon näin. Ja niin se näyttää aina. Niin. No jotain 2024, ei 3. Niin. Se miksi me otettiin nämä vikaksi, niin jos nämä oikeesti tulisi, niin nämä pilaa meidän makuaisti. Tuoksuuko tuliselta? Mä haluan haistaa vielä. No, ei tän nyt Tuoksuu aika No pussi tuoksuu vähän tuliselta. Tällaisia. Ei oo tulisia. Miksi mä saan sellaisen, joka polttaa maailmaa eniten? Tää ei ole kyllä hyvää. Ei oo hyvä makusta. Ei oo yhtään hyvää makusta. Mä en tykkää yhtään tullisesta. Miksi tää mun eka oli noin tullinen? Tää ei oo sitä tullinen. Ei. Hyi. Mä en tiedä mille toi maistuu. Pahalle. Jollekin pahalle. Joo. No niin. Arvosana 0/5. 1/5. Ei kyllä 0, ei se ollut hirveän hyvä. Hyi. Joo. No niin, mikä oli paras? Mun mielestä ehkä varmaan piips. Anna kohe piipsi sieltä. Kiitos. Tää ottaa tulisuuteen. Joo, munkin mielestä varmaan piipsi. Joo. No niin. Nähdään seuraavassa videossa. Tai livessä. Se olisi moikka!